Ei kuulu mitään. Ihana hiljasta. Ei minkäännäköistä ääntä kuulu, paitsi lintujen lau. On kyllä mahtava olla välillä. Välillä kaikessa hiljaisuudessa metakan keskeltä. Joo, tänään on sellainen keissi, että täällä on asiakas soitteli. Tää itse asiassa tässä ollaan jo samassa kohteessa käyty aikaisemminkin. Tässä oli monta isoa puuta. Pitää käydä kahtamassa noita kantoja, minkä näköisiä ne on, jotka kaavittu pois. Ja tää on jo tuttu asiakas ja täällä on ikävästi koivuja kaatunut. Tuossa on yksi pahasti konkelossa ja se pitäisi saada pois, että se laukee sitä sitten joskus omine aikoneen saunan päälle ja sitten vielä ihmisten päälle. Ja täällä on semmoista, tää on vähän niinku aina ei niin mukavaa hommaa, kun näissä ei aina tiedä, miten näissä sitten käypi. Tääkin on nyt aika pahassa paikassa, tää on justiinsa tässä penkan päällä, että katsotaanpas. Eli tuossa on, tämä on nyt könöllään tämä puu ja ne on tuohon jäänyt. Siinä on tuo pienempi koivu. Pienempi koivu on siinä kanssa eessä ensin ja sit se on jäänyt tuonne latvastaa kahteen koivuun kiinni tämä paksumpi. Mitähän se olisi nyt tuossa? Tässä on aika hankala, kun tässä on tämmönen, johonkin pääset työstämään. Tippuu tuo penkka tonne alas ja tuota. Tästä ei yllä oikein sahata tuota. Mie luulen, että jos me tuo kaavettais, otettais tuo pienempi ensin tuosta, sahais sen, niin sit se ei välttämättä kahnottais nuo oksat, kun sillä on kuitenkin isot oksat ottaa kiinni tähän pienempään puuhun ja sitten ne on vielä tuolla takimaisessa koivussa. Niin jos tämän saisi tästä ensin kallistanne, että se lähtisi mukana ja sitten tuolta tyvestä voisi ottaa sen poikki ja sitten vääntää kallistaa sen tuonne päin. Toivottavasti se lähtisi sille. Siinä on kyllä tämä yksi oksa, niin se on aika pahasti tuonne. Menneekö se ihan tuonne? Mun pitää kyllä tätä nyt kyllä funtsata. Kun se on sen jälkeen, kun nyt se alkaa vielä tuulemaan. Se tietysti vähän ehkä jeesaa, että se lähtisi, jos tuo alkaa heilumaan tuo puu, niin lähtisi siitä pois. Mut kun nää on vitsik. Sen jälkeen, kun siihen oot jonkunnäköisen sahauksen tehnyt, niin se on sit vähän myöhäistä ennen miettiä, että ei näin, kun se menee jo. Tämäkin itse asiassa on vähän kallilla jo tänne pihalle päin tämä. Ja tuohon meidän pitää ottaa, otetaan tästä kanssa. Tuokin pitää ottaa pois. Se on siinä jo könöllä. Onko täällä muita vielä? Ei taida olla. Joo. Kylmä on. Ei. Pakkasaa. Katsotaan. Koitetaan tehdä sillä tavalla, ettei tuu henkisiä eikä fyysisiä vahinkoja kellekään. Niin, aletaan homma. Äsken oli kylmä, mutta kohta ennen on. Tullu on jo hiki, kun näitä kamppeita kantelee tänne. Joo, otetaan ehkä tosta tunkille työntöä. Katsotaan, tuo on kyllä niin, saakohan me mittaa tuota viestiä tullua koko ajan. Tule kaatamaan, tulisitko kaatamaan? Täällä olisi taas jeleppiä vaille. Ei se vittu. Jelepätä. Oi, jelepätä. Tästä joku katsoja kysyykin, että minkä tähän tässä on tällainen mutka? Kun tää on savolainen kuatovänke.
tällä pystyy vääntämään tota mutkan takku. Se joskus jäi johonkin alle. Lähteeköhän tämä komootti käyntiin. Elä häti. Käyntiin. Joo, hyvää päivää vaan minunkin puolesta täältä studiosta. Täällä ollaan nyt ajateltukin, että saadaan puheet tänne ylös. Ja vihon viimein. Joo, ei siinä. Siitä otetaan ensimmäisenä vähän tota eestä pois tota pajukkoa. Tää on nyt tällainen, minä suosittelen, että kun tämmösiä ponkeloita on, niin pitää ennen kaikkea saada nuo poistumistiet sitten tuota, niin just sellaiset, että sieltä ei ole minkäännäköistä mahdollisuutta, että siellä sitten kaatuisi tai kompastuisi johonkin. Jos sitä yllättäen joutuukin sitten hyppäämään äkillisesti johonkin sivuun, niin pitää olla sillä tavalla, että siinä ei ole sellaisia haittatekijöitä. Ja tässähän on tietysti nyt, kun on kyseessä tällainen tuulenkaato, ei ole edes nähnyt, miten tämä on tähän tullut, niin se on kyllä hankala sitten loppujen lopuksi ennustaa, miten se siitä laukee. Jännityksiä on kyllä joka suuntaan. On sekä puissa että sitten sahamiehessä. Joo, tästä aloitin ensimmäisenä tästä pienemmästä puusta. Tehdään siihen kaatolovio tuonne kallistuksen suuntaan ja sahataan sitä jo vähän poikki. Ja se ei halunnut lähteä siitä mihinkään. Mihinkään suuntaan vielä. Et siinä on nyt kuitenkin kolme puuta yhdessä. Niin. Se on vähän hankala lähteä. Mutta se on nyt kuitenkin sieltä poikki. Tai siis jo hyvässä alussa. Ja otetaan tästä, sahataan tämä itse pääpotilas sillä lailla, että jätetään tuo vastapuolelle tuonne nyt sitten vielä vähän pitopuuta. Eli kohta vajetään sieltä. Ei saata sitä poikki. Nyt ei ihan näkynyt tuossa videossa, niin pikkasen vetäisin sieltä pois. Niin sen ei oo, niin tämä laita on enemmän sahattu kuin tuo metänpuoleinen laita. Eli se pysyy siellä vielä kiinni. Nyt jos se tuosta olisi mukavasti tipahtanut tuosta tyveltä tuosta kannon päältä tuohon pehmeeseen. Mitähän siinä on, lehtiä ja oksia ja muita. Vähän tuonne niin tunkio, niin sit se olisi voinut olla taas hankalampi. Toki se olisi voinut jo. Mut niin, en osu sanoa, miten olisi käynyt. Veikkasin, että olisi käynyt huonommin. Mut nyt se on akseloituna tuolta kannosta kiinni, ja sitä pystyy niinku tavallaan kääntämään tuota puuta. Noin, tunkki jätettiin sinne, siinä on työntö päällä. Ja sitten tästä näin otetaan vähän lisää. Ja nää on tosi pahoja, näitä pitää kyllä maltilla sahata ja kahtoa, että milloinka se joku jännitys siitä laukiaa ja mihin päin se on niinku halukas lähtemään. Ja oli kyllä tiukasti kiinni. Oli kyllä tosi tiukasti kiinni. Tässä piti miettiä, että alanko mie tuolla kaatovängellä vääntämään, mutta otetaan vielä pikkasen tätä puuta tonne sivummalle. Noin, nyt se jäikin jo siihen asentoon. Tunkki vaihdetaan tuohon toiseen puuhun. Ja saadaan tällä nyt sitten otettua työntövä tonne. Tavallaan kun se on tähän puuhun ensin ottanut ja sitten vasta sinne kolmanteen puuhun, niin tällä mie työsin nyt sitä koko pakettia, että se menisi tuonne mehtään päin. Eikä kellahtaisi tuon kolmannen koivun tänne vikapuolelle, jolloin se saattaisi osua tuo latva sitten tuonne saunamökkiin. Löytyy vähän vanhaa kaatopolova. Pannaan se siihen alle. Ei ollut tässä, kun tätä on kuvattu, niin vielä ei ollut tuo maa jäässä. Nyt on kyllä niin jäässä maa, että ei mene tunkki läpi taas siis.
ja hiljalleen mitä tapahtuu, kuulostellaan, nakutellaan pikkuhiljaa, lähteekö se sinne vai eikö se lähde. Ja se on kyllä aina hyvä uutinen, tai kun tuossa kuulee, että no niin nyt saattaisi jo luvata. Ei vielä. Nyt se lähti tuo. Ja se meni just sinne mukavasti. Isoin huolenaihe on nyt pois. Mutta tämä on nyt vielä kansat tiukasti kiinni tuossa kolmannessa puussa ja se pitäisi nyt saada työnnettyä. Mutta on kyllä hyvä tuo. Tuo on tosi monikäyttöinen vekotin tuo tunkki. Ja sitä on moni tuolla katsojistakin kysynyt, että onko se hyvä ja onko se kestävä ja mitä se maksaa. Ja sitten kun on sanonut, että se on noin 900 jopa tonnin väliin tuo hinta, niin sitten siellä on ollutkin, että toi aivan äly toi hinta, tuommoisella leluvehkeitä ei tee mitään, mutta kyllä tää on oikeastaan eniten, ainakin meikäläisellä, niin melkein eniten käytetty apuväline, mitä löytyy. Noin. Menihän ne sinne. Vaikka vähän piti kannustaa. Vähän niinku metsämänin tyyliin. Mutta sinnehän ne meni. Ja sitten on vielä tämä kolmas puu, mikä tästä piti. Tääkin on iteksi jään tästä jo ja katkennut. Ja onneksi on katkennut tuonne suuntaan, että ei ole sitten mennyt tuonne huussin päälle. Se on syyspimmeillä, kun se kojahtaisi tuonne huussin suuntaan, siltä on justiinsa kävelemässä pois, niin se voisi olla kuitenkin niin housupyykki eessä, jos tuo olisi kojahtanut tuohon liki. Sä tässä on pitää kahtoa, että tuo ei tuo, vaan tuo katkenut osa tuota kohtaa. Se kojahtaa aika kovasti, mutta se oli aika hyvin, näytti olevan kiinni, niin mie sitten tuosta tein semmoisen pienen kaatoloven sinne ja sitten tunkilla työnnetään tuo pötkölleen sitten. Saa sen mukavasti tuohon kallelleen, niin jääpi siihen oottelemaan. Noin. No, nyt vaativimmat hommat tehty ja sitten ei muuta kuin kovaa sahausta. Pieni apusahaus siihen. Vielä noin. Hei, otetaanpas sitä maastosta vähän kuulumisia. Anna mennä. No niin, katsotaan. Eli sehän meni nyt hyvin. Eli tässähän olisi ollut sellainen mahdollisuus, että se olisi ottanut kiinni tuonne tuon saunan tuohon lippaan. Ja jos se olisi tuohon väliin mennyt, niin se olisi kyllä todennäköisesti siihen just kojahtanut. Sitten siitä olisi voinut mahdollista, että siinä olisi pellin kulma mennyt vinoon. Lauta lähtenyt, mutta ne meni nyt tuonne hyvin tuonne ihan oikeaan suuntaan. Joo, lahohan siinä on ollut lahovikkaa. Tässä ei ole vielä, mutta tuossa puussa on ollut lahovikkaa, juu. Ja minä en tuohon tehnyt mitään kaatokoloa, kun mä ajattelin, että se jättää vielä vähän se tän etulaajan tänne kiinni. Oho, tää on pehmeä. Oi. Ja sahasin vaan tuolta katkeamman puolta tai tuolta toiselta puolelta sillä tavalla, että näkee, että miten siinä se jännitys on. Ja tähän jätin tälle puolelle ihan loppuun asti tuon pitopuun, että se oikeasti pysyy tuo tyvi tuossa kiinni, että se ei lähde sitä liukumaan sitten tänne poispäin. Tässä nyt olisi ollut vaihtoehtoja vaikka kuinka paljon. Vettää tuonne johonkin taljat tuonne ja koittaa sillä taljalla nikutella sitten tuonne päin, mutta tuo tunkki on kyllä hyvä. Siinä on yllättävän paljon voimaa tuolle työntää sivuttaissuunnissakin. Tämä säästi nyt paljon aikaa. Ja tää oli tietysti, ei se olisi tosta lähtenyt mihinkään.
jos ei tämä tätä ottanut tätä puuta pois. Se on ollut niin sitä jumiksi. Mut joo, nyt meidän pitää tehdä, että tehdään tästä vielä pätkitään, kun tästä tulee kuitenkin ihan hyvää polttopuuta. Niin ajetaan nää nyt sitten polttopuiksi. Saat ottaa komennon takaisin sinne studioon. Ei nimittäin kohta kuulu mitään. Ole hyvä. No kiitos, kiitos. Käyhän sinä ajelemaan siellä sitä puuta. Joo, aika laho oli tuo isompi puu. Se on kyllä jo. En tiedä. Sitä en osaa sanoa valehella tässä, että milloinka tuo on tuonne kaatunut. Mutta ilmeisesti kuitenkin tämän vuoden puolella. Olisiko se ollut sitten tuossa kesällä? Joo, noissa koivussa kyllä piilevää lahovikaa aika monesti. Ja ne tuleekin sitten yllätyksenä ihan niin kuin tässäkin puussa. Kattokeepas nyt. Kohta otetaan, sillä alkaa pikkusen näkyy ja sen näkee tuosta, kun tuo alkaa tuo... Noin. Oho. Johan sitä oli sielläkin. Eli tuo tyviosa on aivan hyvä ollut vielä. Ja nyt, mitähän tuosta nyt olisi ollut, miehen mitta vähän päälle. Niin sieltäpä sitten löytyikin jo lahopuut. Siinä muuten näkyy, miten ketju syöpi. Joo, tässä minä vähän leikkelin tätä, kun tätä nyt on nähty kyllä tätä puuntekoa ja sahkuuta, mutta suotta kehtoa sitä sitten tuohon ihan tolkuttomasti ottaa. Kun muuten nämä kestää, nämä videot, äkkiä tullaan semmoinen 40 minuuttia, 50 minuuttia kestoa. Ei niitä kukkaa kuitenkaan jaksa katsoa. Se voi olla joku tommonen 10-15 minuutin video, niin sitä vielä jaksaa vähän kaahtoakin, mutta kyllä se taitaa olla, että sitten noissa pitemmissä, niin sitten alkaa se hyppiminen käy. Joo, minä tykkään tällä tavalla viilata tuon ketjun. Sitä on ollut nyt kans polemiikkiä ja puhetta tuosta, että miten se ketjun pitäisi syyä. Mutta tää alkaa olla kyllä aika pehmeä. Tai en minä nyt onnistanut tuolla mitä kovaa lahoa. Se on ainakaan vielä sieni kasva oikein kunnon. Kyllähän tuokin nyt sitten polttaa. Kyllä minä olen sitä mieltä, että kyllä se pallaa ihan samalla tavalla puhtaaksi sillä saunauunissa kuin tuo kovakin puu. Ei se nyt ehkä ihan niin paljon lämpöä saa. Siinä on muuten joku äsken näkyy tuossa joku vika, vamma tuossa puussa. En tiedä, olisiko se saanut sitten siipeä sen joskus. Eikö piisoo papu? Joo, näistä hei muuten tuli sitten katsojen kysymyksiä näistä minun sahaotteista. Ja näistä elkeä ottaa vaan kukkaan mallia, että mitenkä minulla tuo käsi on tuossa etukahvalla, että pitäkää sitä sahasta kiinni sillä tavalla, kun siellä mehtäkoulussa yleensä opetetaan, että se on ainoa oikea tyyli. Vielä yksi pätkä siitä pois. Noin. Joko se lähti? Ei lähtenyt vielä. Taisi lähteä. Ai mitä? Aha, hei, ohjaajalta tuli joku juttu. Joo, siellä on kuulemma joku pieni kysymys siellä maastossa. Joo, otetaan vaan. Pistetään sinne vielä joku kysymys maastosta, anna mennä. Hei, sanoppas sieltä selostaja Kyllönen sieltä studiosta, että kauan meni, kauan sekuntikellolla aikoja. Paljonko meni tuommoisen kahden puun pätkimisessä? Olisikin ihan kivaa tietää, kun en minä tiedä näe paljonko siellä. Jaa, että kysymyksiä heittelee. No siinä meni semmonen noin 13 minuuttia sulla, että olisin tuonut vähän nopeamminkin voinut tietysti tehdä. Että jos ei kunto alkaa hiipumaan, niin ei muuta kuin alahan lähtee ukko lenkille, niin se on kuitenkin tuosta asiakkaan ajasta sitten pois. Joo, mutta tietysti hosua ei saa. Se on yleensä, kun se alkaa se mahoton hosuminen ja
ja tuota, niin liian, koettaa liian nopeasti tehdä, niin silloin alkaa vahinkoja sattumaan. Sitten kun löytää itselle semmoisen hyvän tuota, niin tekniikan ja tyylin, että se homma on joutusaa ja menee sinne lutsakasti ja ei sitten tuu mitään onnettomuustilanteita, niin silloin on hyvä. Vaikka se ottaisikin sitten vaikka minuutin tai kaksi enemmän. Tää onkin pohkaisempi puu, tää menee mukavasti. Ketju pitää olla kunnossa. Sitä ei kannata, se on ihan hukkaan heitettyvää aikaa, jos sillä huonolla ketjulla koittaa sahata. Siinä ei muuta kuin väsyy lihaksisto ja pinna palaa, kun ei. Se melkein savu on samanlainen, tuleeko sitä sahasta vai sit sitä ukosta. Ja tietysti sit kun huonolla ketjulla sahaa, niin siinä on se onnettomuuskin lähellä sitten, kun sitä pitää koittaa tempoa. Eikä sä tiedä, mitenkä se sillä hyppii. Noin sekin alkaa olla. Tää alkaa kohta olla tää savotta hyvin pitkälti onnellisesti ohi. Ei oo montaa pölökkyä ennen. Se on, onko se lähtenyt jopa ihan vesottumaan tosta? Ihan kun ois kasvanut ihan tosta hyvää laatusta oksaa siitä. Ei ainakaan lahoa. En tiedä. Ei tuo muuten oo kyllä enää mikään hyvää kuntoa. Paljon tässä on hei mennyt? Tässä on nyt mennyt. Ei ole vielä 3 minuuttia mennyt tämän puun pätkimisessä. Vähän alle 3 minuuttia tulee olemaan tämä, kun se kuitenkin tietysti kysyy sitä vielä. Huhhuh. Joo, 3 minuuttia meni aina. No, vähän alle. Ai niin vähän meni tähän. Noin vähän meni tuon yhden poikin. Jaa. Kyllä se minun mielestä aika paljon. Olipas minä liian nopea. Sinä olit liian hias. Ai että, okei, alkaa paistaa. Ihanata. Siellä on haukku jos. Jaa, ettei oo kuule. Seisonta haukku. Nonni, semmonen setti tänne, tässä paikassa. Ei muuta kuin kamat nippuu ja kohti uusia seikkoja. Meipä sanna, en annakaan kuule nyt sille selostajan jätkälle mitään puheita, vaan tota. Spiikataankin tässä loppu. Kaneetti tää homma. Pakko kun se on aina höpötellä siellä omia kaikki hyvät jutut. Näin. Käydäänpäs kaahtamassa vielä ne. Mitä minä tein täällä. Ai. Tää oli hei se. Joku kysyi, että ei tietää mitään. Tää on Ilmaniista. Hiihtolenkillä toimii oikein. Joo, tässä näkyy kantoja. Minkälaisia puita täällä oli? Tuommoinen puu on siinä ja täällä oli sitten vielä muitakin puita. Tässä ne kasvo valtavasti tänne talon puolelle ja tässäkin oli 1, 2, 3 valtavia jölliköitä ja täällä on vielä yksi tämmönen. Tääkin on aika iso ollut. Ja tästä lähti kyllä, nää oli, tuli tähän talon päälle jo oksat. Ja tässähän kävi sitten sellainen lapsuus tässä hommassa, että minun mokahan se tietysti oli joo.
Silloin ei ollut tousin, täällä ei ollut tuo asiakas itse täällä käymässä ja ei ollut kahottu näitä paikkoja. Silloin syksyllä katsottiin ja sovittiin, että jätetään keväälle silloin muutama vuosi sitten. Ja kun tuonne ei päässyt oikein pihaa hakemaan millään näitä puita pois. Tästä sitten kaavettiin vahingossa niin tämäkin puu. Ja tätä ei pitänyt kaataa, mutta onni onnettomuus, siihen on kasvanutkin hieno pensas takaisin. Sellaista voi käydä. Mut kiitoksia tästä katselusta ja pistäkää kommenttia tulemaan kanavatilauksiin. Kiitos.